No maailma on täynnä mielenkiintoisia maita ja mielenkiintoisia johtajia, mutta jos sinne saunaan saa kutsua kenet tahansa, niin kannattaa tietysti käyttää tilannetta hyväkseen ja kutsua sinne joku, jonka kanssa todennäköisesti ei muuten pääsisi saunaan. Mieleeni tuli Brunein sulttaan, jonka nimeä en nyt juuri muista, mutta luulen, että hän ei ole käynyt saunassa. En tietenkään tiedä, ehkä onkin, mutta uskon, että näkökulmat olisivat kuitenkin sillä tavoin erilaisia, että olisi mielenkiintoista keskusteltavaa. No niin, ja Haavisto.